taaspa tompaktuu on seuraava yö ja tästä lähettään sitten Paris Dakar -rallin reittiä, niin mikähän se oli Sakora? No, 80-luvulla mennyt ja... Assalamualaikum. Salam. Oli aivan oikeasti, niin täällä tehdään vompit kokkanemisilla kartoilla. Nämä on suurpiirteisiä, että hiekkapaperi kohta täällä olisi parempi. Kaikista paras on tuolla taipoilla tuo aurinko. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pehmeimpiä paikkoja vähän kierretään tässä. Tuolla näyttäisi olevan mineraalikaivoksi. No niin, täällä ajetaan tämän näköistä tietä. Eli tämähän on se Paris Dakar -ralli. Tuon pieni luova tauko. Tuolla tosiaan on mineraalikaivoksia. Ja opas alkaa pistämään takarenkkaaseen ilmaa. Sillä on aika sileät renkkaa, mutta ei me olla jäniksen selässä. Hän on Kiinan krossi tai Kiinan pyöräjän molempi Marin selässä. Aika ryttytystä, kun on ajaa nyt sitä Paris Dakar -rallia tästä näin. Välissä on tämmöistä pehmeämpää, mutta tämäkään nyt ei ole kovin pehmeä. Tää se vähän sen veteelle. Auni, täällä on maisema tässä. Se on vähän huolissaan tuossa takarenkkaasta.
rengas vuotaa. Taas alkaa pumppaamaan ilmoja, mutta on vähemmän. Vähän liikaa. Korjattu pari 50 minuuttia, 30 minuuttia. Ei ollut kumiskaan lentohiekka.
tämän kautta. Tie menee tuolla, mutta siellä on enemmän hiekkaa. Tuolla jossain tulee enemmän hiekkaa. Niin kuin näkyy, tuolla on hiekkapenka, niin kierretään tämän kautta. Vain pehmeät. Keskellä erämaata ja tuolla nyt on vanhoja juhtia ja lämpötila 20 astetta. Tuossa oli yksi hiekkainen paikka ja eihän tuo mittaa, se en olla 7 toiminut vähänkään, mutta onneksi se oli kuin 50 metriä pitkä, niin hanaa. Ja kyllä meni vähän työntöhommiksi. Kuvattiin kameria ja pitti tauko samalla. Tietää nämä paikat.
because it's heavy for you. Yeah. See, there is the sun, to cross the sun, stop. There is time. Here is going road now somewhere. It's too heavy bike for here. I have Honda 600 XR. Do you have another? Yeah. It's better driving here, but I can't get stuff so much. Because there is there is 2 weeks, 2 weeks, 3 weeks. There is 2 motorbike Dutch. You yeah. Come here to the river. Finish. Where is car? Car, from motorbike, from baggage. After you drive a little cross the river. Finish. Okay. Okay. Good. Good. We can go. Näyttäisi jonkunnäköiseltä joelta, mutta vähän on niinku kuivahtanut.
ja viimein päästiin tuolta hiekkatyljossuun. Jausaa. Aha.
Heavy bike. Yes. Salam alaikum. Salam alaikum. Salam alaikum. بخير. Alhamdulillah. بس كنت حمي. حمي داس رساني. Kyllä näissä maisemissa kelpaa tsöörata. Tässähän on ilmeisesti, no jos opastan uskomista, niin oppaan mukaan mennyt paristakaan ralliaikoin sinne. Ja maisemat on. Kyllä se omipoika on ihmeessä. Ja siellä lukee Riad. Eli tässähän on majoitustakin. Tässä syöttiin salaatit ja paikallinen ruoka ja vietiin jälkiruoksi kahvin. Sokeripalakki täällä on kunnolliset. Kattakaapa ne kuinka leveitä ne on. Isoja. Ja suussa sulavia. No niin, nyt ollaan tämmöisellä keittalla. Tuolta me jostain tultiin. Tämä on ilmeisesti jossakin risteyksessä, kun sinne jatketaan. Siinä on olkia käytetty näköjään, niin kuin sidosainina tuossa. Kyllä on varsinainen paratiisi. Ja siinä on kunnon kartta. Siistin näköinen. Tuolla menee joki jossain vaiheessa, kun sattaa vettä, mutta eipähän täällä sitä kovin mahdottomasti saa. Ja tosiaan tämä tiilet on itse tehty ja he muttaa ja olkia lyhään sinne. Ilmeisesti rappaskin tehdään munalla ja olkia. Se toimii täällä, kun täällä ei saa niin paljon vettä. Näkyy sinne ilmeisesti ollaan menossa. Tiehän kulkee tuossa alhaalla varmaan, vai lähtisikö tuohon? No, mulla on opas se tietää. Sillä on pampusta tehty katto. Tuota mie huomannutkaan. Elikkä täällä ei saa kovin mahdottomasti. Katto tehty pampusta. Kaikki on niinku uudistuvaa luonnonvaraa. Seinät on muasta ja oljista tehdystä tiilistä. Rapaattu sitten tuolla olkimutaseoksella ja tosiaan katto pampuista. En tiedä mikä tuo viemäriputki on tuolla, että onko se katon sadevesijärjestelmä. Nyt on vähän. Tuli tämä näköinen, että täällä nyt tuli suihku ja tuli lämmintä vettä. Tuosta huoneesta viinossa sanoi, että mikä tämä on, mutta epäilisin, että tämä on Mekkaan kesän rukoamista varten. Ja tässä on itse pari sohva ja valoja ei tullut. No emme kyllä kokkeillutkaan niitä. Makuupussissa nukuin tuossa aivan hyvin tässä tarkenneet. On täällä kumminkin varmaan ollut joku 6 astetta lämmintä.
No niin, ja matka jatkuu Sakora. En tiedä miltä tuo näyttää, kun aurinko nousee, mutta tästä näyttää tosi hienolta. Ei se varmaan videolla tule niin hienoksi. Ja tuossa oli eilen tervetulias teet paikalliseen tapaan. No niin, huomenta siellä kotikatsomassa. Aurinko alkaa nousta, en tiedä kelloa, kun ei ole kellot. 7 oli paikallista aikaa tuo herätys, eli nousko joku 27. Tässä nyt oltiin yötä ja ruoat saatiin ja täällä on aika paljon niitä ruukkuruokkia. Tuossa takana näkyy tuo. Se näyttäisi väärikkää siinä olevan tässä näin, katsotaan tämän peilikuvan. No mutta sittenpä taas selvää, niin paikka missä oltiin yötä. Eilen jäättiin vain 133 kilometriä ja välihin oli aika pehmeätä hiekkaa, että kyllä yhdessä kohtaa joutui pukkaamaan pemaaria. Että onneksi oli kierroksen rajoitin tai tuo luistonesto pois päältä ja kaasupohjaa ja ei muuta kuin jaloilla apua. Tästä nyt on joku 103 kilometriä linnuntietä tuo Sakoras. Eli tämähän kulkee sitä reittiä parista kaarita aikoinaan.
missä Moussin kylä on tuo tai kaupunki? This is my guide Muhammad, and he guiding me that road, legendary road, Tralli Paris-Dakar.
and Merzuka to Sagora. Very good road. He know everywhere is sand because I have heavy bike, it not go sand like good. Nice trip. Thank for Muhammad. Thank you very much. Mihin teillä on kiire? No niin. Pysykää kanavalla. Ja voitte mennä jääkaapille.